Tervepä terve. Nyt on ampujamanilla tässä semmoinen tehtävä, että enpä olisi uskona milloinkaan, että minä joudun vielä lukkosepääksi opiskelemaan. Nyt kannattaa katsoa tarkasti. Ja vähän riippuu siitä, että mitä minä paljastan. Paljastanko minä kaikkea vai heitänkö vielä salaisuuksia? Mulla on tässä tämmöinen apulolukko. Tämä sieltä on sieltä meidän niittymökiltä. Kun minä en silloin, kun ensimmäisen kerran kävin, niin en löytänä sitä avainta, niin minä sen oven särin vähän väkivalloit ja sain tämän oven auki ja luko otin irti. Ja minä silloin ajattelin, että minä tiedän tähän itse tämän kootaan toiselle avaimelle tämän lukkopesän. Vaan sitten minä löysin niin se avaimen sieltä. Ja minä, mulla oli tämä lukko jo vielä niin kuin kasattuna. Tässä oli kasattuna, vaan minä sitten sen otin näin huolimattomasti kättä ja se oli näin alaspäin, niin silloin ne tipahti nämä helyt tieltä poikkeen ja mä en sekaisin tämä järjestys. Nyt minun pitää tämän kasata tämä lukko. Tässä on tälle samalle avaimelle tämä. Siinä on aika tehtävä tässä kasashommassa, että mutta joku logiikka tässä on tässä apulolukossa, niin ruvetaanpas tutkimaan. Eihän tämä lukko ole sen kummempaa tähtitiedettä. Tämähän perustuu johonkin logiikkaan. Että siellä on tämmöisiä erilaisia levyjä, haittalevyjä. Näihin järjestys on, riippuu suhteutettuna tähän avaimeen. Tämä avaimen minä osaan kyllä lukea. Näillä on tietyt numerot. Ja vastaavat levy, haittalevy sitten tietenkin pitää olla oikeassa, oikeanlainen levy oikeassa kohti. Se ei pyörähän muut. Sen pitää tietyn verran pyörättää. Sen verran minä olen tätä tutkina jo. Tänne pitää olla tietyssä järjestyksessä. Tässä tähän avaimen verrattavissa, samassa järjestyksessä, sama oikea haittalevy. Sitten tullaan tuohon väliin, tullaan vielä tuommoinen, nämä on samanlaisia nämä liuskat. Tähän se pitää sitten kasata tähän kappaleeseen. Minäpä rupean tätä tutkimaan, ja mitenhän tuo onnistuu. On aika työläs tehtävä. Ei se ihan heti käteen käänteessä kyllä tähän määrän. Joka tapauksessa minun pitää ensin selvittää, mikä se tähän sopii. Mikä kuuluu ensimmäiseksi. Se tullaan tänne pohjalle tullaan. Mä tullaan näin päin tähän. Minnekähän oli tuosta hävinnä tuo koukurainen. Tämä tullaan tänne näin. Ja tietää se sitten avaimella aakasta. Eli se lähtee tästä pitää ensimmäisestä tähän ensimmäinen oltava niin kuin tänne pohjaan, kun se avaimen mennyt tuonne pohjaan, niin sopiva. No niin, minäpä rupean tätä tutkimaan ja kun eteen pääsen, niin minä taas näytän kameralla. Sehän tässä on ongelma. Tämä minä tiedän, että tämä on nolla. Ja sitten ykkönen ja kakkonen. Mutta sitä minä en tiedä, että mikä se täällä on se nolla.
mikä tulloo ensimmäiseksi. Se minun pitää ruveta nyt tässä selvittämään. Tähän ei sua keltään neuvoja, se pitää itsensä tietää. Tai selvittää, mikä tulloo ensimmäiseksi ja sitten seuraavaksi. Tämä se tulloo tähän. Siellä on ne pikkuinen joos on tuolla. Tämä tulloo tähän. Ja täällä lukkopesässä on semmonen kolo. Tuossa näkyy olevan se kolo. Siinä. Ja tässä Apollo-lukossa on semmonen periaate. Logiikka, että se tulloo tämä tulloo tähän urraan. Tuohon noin urraan tullo. Eikö se mennä on män? Mitä se jäpiikö etellä? Eikö se putoo tuohon? Eihän se mää, jos se on. Napana alapuolella. Nyt se putoo. Tämä on isossa roolissa tämä L-muotoinen messinkinen rauta. Se tulloo tähän kolloon. Mikäs se ei ole pitellä? Eikö se kääntyy? Siellä pitää olla noita haittoja, niin se sitten männöö hyvästi. Män se nyt. Niin tämähän periaate on tässä Apollossa semmoinen, että tämä pitää pyörähtää. Silloin se aakaso sen lukoo. Mutta jos se raata on täällä kolossa, niin se ei pääse pyörähtämään niin kuin nyt. Se menee siihen kolloon ja silloin se ei aakia kuin oikealla avaimella. Ja nyt minun pitää tutkia ensimmäisenä se ykkönen näistä levyistä. Ja niin silloin se siitä tehen kakkona. Tai mikä tässä nyt on tässä avaimessa. Sehän riippuu siitä. Mutta en minä tiedä, että tämä ensimmäinen on ykkönen. Aika syvä kolo on, vähän epäilen, että on viitonen tuo seuraava. Ja sitten minun pitäisi löytää tietä se viitonen. Ja logiikkahan on tässä vielä tässä Apollossa, että nyt se vielä toisen raata on siellä huonosti, niin ei mennä tulla poikki, kun se ei ole näitä haettuja, niin ei mennä tuokaan raata oikein nyt. Logiikka on semmoinen, että tässä kun on tämä raata, niin se on tällä yllällä, tuolla kolossa, niin se estää tämän pyörähtämisen. Se ei tämä lukkosylinteri pyörähä, kun tämä on sillä kolossa. Siinä on tuommoinen rappu. Ja sitten näiden haittojen tehtävä on. Kun tässä haitassa on tämmönen kolo, niin sen pitää mennä tuohon kolloon. Ja silloin se pääsee tuohon haittalata painumaan alemmas, kun tämä on nämä haitat tässä koloissa. Se on se periaate. Mutta nyt se on minun ongelma, että minun pitää saada oikeanlaiset numeros, että mä haetta levyt tuonne järjestykseen. Tämä ei ole mikään pikkuhomma. Minäpä tätä rupean eteenpäin menemään, kun tämä periaate on tämmöinen. Mutta ongelma on se, että näissä ei ole niitä numeroita, että mikä se on. Helppohan minun tämä olisi laittoa, kun olisi numerot. Tästä avaamasta vaan luen, että 1, 2, 3, 4 ja sitten täällä on tietty numero. Minä kyllä osaan sen kahtoa tuosta. Mutta nyt minun seuraavana etin ykkösen ja sitä kokkelen, että ruppeeko se
Nä tiedän, mikä tehtävä sillä on, vaan en sano. Tästäpä eteenpäin. Nyt huomasin, näissä on vielä semmoinen yksityiskohta, että tämä toinen seinämä on jyrkkä ja toinen on loeva. Niin sillä on se merkitys varmasti, että se lähtee kun tuonne loevan suuntaan, se avainta käännetään, se silloin tipahtaa tuohon. Tai enpä minä sanon varmasti, mutta joku merkitys on. Näissä näkyy kaikissa olevan semmoinen. Ei ole kaikissa. Ei ole. Tuossakaan ei ole. Tuossa on terävät reunat. Mutta tässä on loeva. Ja silläkin näkyy olevan joku merkitys. Tuollakin on terävät reunat. Ei sitä. Näissä on pikku eroja, mutta sen takiahan se tuossa on tuomos. Näitä taitaa olla kolme, että minä en tiedä sitten, että mihinkä se tulloo, kun äsmäisen sua menemään. Kolme on tämmöistä vähän erikoisempaa. Ja tuossa näkyy olevan tuossa avaimessa kolme semmoista samanlaista kohtaa, niin nämä tulloo niihin. Tässä se pikkuhiljaa selviää. Silloin kun se on oikein kasattu tämä lukko, sylinteri. Ne pitää olla tällä lailla nämä peräkkäin suorassa. Ja oikeat levyt. Näin se on, kun se on lukko auki. Niin tuolla lailla pitää olla. Niin kuin näkyykö se. Peräkkäin. Nämähän voi olla näinkin, mutta tuolla lailla pitää olla. Pitää puhua niin kuin minä, että minä muistan. Minä sitten itsekin tarkastan. Niin. Tämä sylinteri oikein kasattu. Mutta tämä ei ole tämä, mitä minä nyt rupean tekemään. Nyt kun tämä on lukossa tämä sylinteri, niin on tämä haittaraata on tässä aina vähän ylempänä. Niin se on sillä kolossa, niin se silloin se ei pääse pyörähtämään tämä lukko. Ennen kuin tuo avain sen sitten vapauttaa, niin se menee tuonne pohjaan ja silloin se lukko auki. Nyt se niin kuin estää se pyörähtämisen, kun se on vähän korkeammalla. Semmoinen on tässä tämä. Tämän päätteli, että tämä tullaan ykkösessä. Ensimmäiseksi tuonne pohjalle. Pitää tutkia, onko kahta tämän näköistä. Mutta tämä pitäisi tulla ykkösessä. Ruvetaanhan katsomaan. Minä sanon, että ei tämä mikään helppo juttu ole. Vaikka minä tiedän sen, että kun ruvetaan tätä avainta lukemaan, niin tämä on nolla. Ja viitonen on se isoin numero. Mutta se on tässä se ongelma nyt, että miten minä saan se ensimmäisen pääteltyä, että mikä tullaan ensimmäiseksi. Nyt minä sitä olen miettinyt ja käytännössä tutkinut, että mikä on ensimmäinen, minkälainen. Pitäähän tämä avaimen pyörähtää. Niin semmoinen logiikka tässä varmaan on. Tässä avainpesässä, että tämä varmaan pitää tulla tänne reoon. Ja sitten kun minä paan tämän avaimen tähän, niin se pitää pyörähtyä tuohon kohti ja sitten tulla tämän haettaravan kanssa tuo kolo tuohon paikalleen. Niin sittenhän se ruppee tämä sylinteri pyörimään, kun se on tuossa ja tänne osuna tämä kolo. Nyt minä ruppeen selvittämään, että mikä tulloo seuraavaksi. Jatketaan harjoitusta.
Nyt tässä on kaksi näitä haettoa laitettu. Sitten kun katsotaan tätä avainta, niin tietä päin lähdetään kahtomaan. Nyt siihen on pantu kaksi haittoa. Ja sitten niin kuin nähdään, niin seuraavassa on kaksi samanlaista käpi sitten tuohon. Samanlaiset haitat tulloo sitten. Minä kun laitan, niin se pystyy tässä avaimessa päättelemään, että minkälainen tulisi ja minkä verran sen pitää pyörättää. Tämä on näin yksinkertaisessa, kun tietää sen, miten tässä toimittaa. Laitetaan lisseen haettoja. Nyt rupeaa tämä Apollo-lukko jo pelittämään. Kato. Tämä oli vähän jääkkä aikaisemmin, niin vaan nyt minä, siellä on jo, onko siellä neljä näitä haetta levyä, niin tämä nyt pyörii. Kahtokkeen. Nyt on mä nyt tähän mennessä oikein. Kyllä sitä piti paljon miettiä tätä juttua, että mitenkä se on. Vaan kahtokkeen voi, eikö pyöri. Nyt me tämä avamme poikki. Sillä vasta neljä, niin se ei ihan hyvä sitä mä avaan mä. Minä käytän vielä poikessa sitä. Siellä on jo näin monta ja minä äsken sitä pyöritin. Tämän verran se on nyt oikein mennyt. Minä tästä päättelin tässä avaamesta, että miten se voisi olla. Tämä pitää tulla tähän reunaan. Sen minä kyllä jo aikaisemmin selvitin. Jos teillä reunassa on, niin silloin se ei avain pyöri myötäpäivää. Niin sen takiahan se mä äsken tuu avaa, ei mennyt, kun tämä pitää olla tässä. Tämä ei niin suorassa pysy vielä, kun ei ole näitä haittalevyjä riittävästi. Se pääsee tänne vähän menemään. Koitaan tähän vielä, vieläkö peli. Kyllä tämä pyörii. Se pitää olla näin alaspäin, kun ei ole riittävästi näitä, ei ole näitä haittoja, niin se pääsee vähän ylös nousemaan, jos tämä on lappella. Se pitää olla se pakka tään. Hyvin pyöriikki. Mitenkä minä näytä, että uskotta. Tuolla pyörii tuo, mikä aikasoo sitten sitä, niin kahtokee vuo. Tämä ei pyöri, jos ne ei olisi oikein. Nyt se pitää panna noin aina, että se on siellä oikealla laajalla. Tässä tämä on nyt kasattuna tämä lukko. Nyt vaan pannaan tuonne lukko pessä ja ruppeeko pelloomaan. On minä kyllä aika lukkomaista, jos minä saan tämä onnistumaan. Tuo ainakin rivissä on nämä. Kyllä sinä oppii kaiken näköistä, kun rupeaa tekemään. Tämä on kyllä aika vaativa työ. Kun en ollut milloinkaan ennen tehnyt. Tässä on aika monen pähkäily, että mitenkä se ruvetaan kasvamaan, mutta kun tämä avain on sitä, kun osaa lukkaan, niin siitä se rupeaa selviämään. Niin se pystyyhän tuossa päättelemään. Niin kun tuokin yksi on 50 asteen kulumassa, niin akia. Mutta pannaan tuonne paikalle. Tänne se pitäisi mennä. Tuo, nyt se on. Ja nyt rupean koettelemaan. En vielä tuohon tuota
Ukko rengasta vaan. Koetellaan nyt tällä avaimella. Kääntyykö se tuo vähän? Kun ei ole paikallaan, niin taas kääntyä pitää vielä kahtua. Taitaisi olla hyvä, että pannaan tuo lukkorenka ensinnäkin. Tämä pannaan tähän. Tuon. Eiköhän kuinka vaikea tämä panna. Ei tuo luulisi. Nythän se meni. Se meni helposti. Kyllä tämä siellä on urassa niin kuin pitää. Että se pyörii. Nyt pannaan tuonne avaimella, ruvetaan koettelemaan. Uskaltaisikohan vääntää? Vai sammuttaisinko kameran? Kato, se peivittää. Hyvästi rupesi toimimaan. Otetaan avain poikki. Paremmin toimii kuin on uusi. Tämä ei ennen oikein hyvästi toimina, kun se oli vanhasta ovesta otettu tämä lukko, velmiesen toe. Niin se oli vähän kulunut haetta, että se avaa ei vienä tätä oikeaan kohtaan. Niin minä tätä yhtä haettoa viilasin, niin se silloin, mä en isonsin sitä kolloa, niin se... Mä en oikein sen kohtaan. Kyllä tämä pello. Ei auta mikään. Paremmin pello kuin ennen. Nyt minä osson tämän niin lukon en tiedä osoko sarjoituksen vaan. Vaan eihän tämä Apollo-lukon purkaminen ja kassominen, kyllä se avain antaa ohjeita siihen. Ja sitten jos ei millään mennä menemään, niin viiloo kolon siihen haetta. Tai isonta. Uuden kolon viiloo, niin silloinhan se kääpi. Eihän siinä ole mitään muuta kuin se raata, mikä oli, niin se pitää olla linjassaan. Ja se pystyy painumaan sinne kollossa. Nyt se on lukko kunnossa. Tämä vaan viijää sinne niittymökin ovoin. Kyllä. Tämäkin ongelma oli ratkaistu tällä tavalla. Eipä siinä sen kummempaa, kun jos jollekin oli tässä apua, niin siitä vaan luppee lukko sepääs. Apollo. Ei, kyllä näitä mukavia hommia on olemassa, että ei sitä pie sääkähtä, jos lukko purkautuu vahingossa, niin ruppee vaan ähreemmään. Siinä jo rupesin, niin kun en avainta silloin heti löytänä, niin kun mulla kaksi avainta oli, että niille sarjotan tämän. Mutta se avain löytyi ja vahingossa he lähti haata poikki, niin joudun tekemään uudestaan tämän. Mutta siinäpähän opin Apollo-lukon salaisuudet paljastamaan. Nyt on Apollo-lukon salaisuudet paljastettu. Kyllä. Ei kun vaan kiitoksia katselijoille. Lukkokurssi oli tällä kertaa. Vielä tässä lopussa mainostan tulevia ohjelmia. Minä jo viime itsenäisyyspäivänä pidin itsenäisyyspäivän puheen.
tarkoitus on jatkaa perinteitä. Eli tulen pitämään itsenäisyyspäivän puheen noin kello 12, 6. päivä joulukuuta. Minä olen ihan pitkän tätä aihetta miettinyt, mistä minä tulen puhumaan. Se on aika mieleenpainuva asia, minkä minä tulen kertomaan. Siitä itse tapahtumasta on jo aika pitkä aika kulunut. Mutta se kannattaa minun itsenäisyyspäivän puhe kuunnella. Takaan, että kiinnostaa. Ja kerron vielä sitten saman asiaan liittyvistä muistakin tapahtumista. Niistä ei ole kovin pitkä aika.